Korona on ajanut matkailualan kriisiin, niin meillä Suomessa kuin maailmallakin. Mutta miltä näyttää matkailu koronan jälkeen ja kuka kehtaa matkustaa? Tästä puhumme nyt. Minä olen Anne Heikkinen ja vieraanani on digitaalisen matkailuliiketoiminnan tutkimuspäällikkö Juho Pesonen. Onko tämä, Juho, matkailututkijalle sellaista superkiinnostavaa aikaa, että aina kun avaa lehden tai television tai radion tai netin, niin aina sitä tutkimusaineistoa sieltä pukkaa tulemaan? Joo, no mukavaahan tämä on ollut, että sillä tavalla, että matkailu on ollut todella pinnalla oleva aihepiiri nyt viimeisen puoli vuotta, että sillä tavalla aivan erilainen se niin kuin ymmärrys siitä matkailusta yhteiskunnassa on kehittynyt tässä viimeisen puolen vuoden aikana. Että aiemmin ne jutut oli niitä yksiä ja samoja, että mihin reissataan syyslomalla ja näin eteenpäin. Ja nyt on niin kuin päästy paljon syvällisemmin analysoimaan, että mikä ihme se matkailu oikein on ja mikä on se merkitys meidän yhteiskunnassa. Ja se on mun mielestä hyvin tervetullut keskustelu ja hienoa, että sitä käydään. Mutta toisaalta niin kamala, että siihen vaadittiin jotain tällaista, että se keskustelu lähti oikeasti rullaamaan. Mutta tietysti meillä on periaate ollut, että hyvää kriisiä ei saisi heittää hukkaan, että toivotaan, että tästä tulee jotain hienompaa sitten loppujen lopuksi. Niin, ainakin nyt matkailu nähdään liiketoimintana ja elinkeinona aivan eri silmin kuin vielä aikaisemmin. Tutkit siis digitaalista matkailuliiketoimintaa. Avataanko tätä hieman? Mitä sillä tarkoitetaan? No, se käsittelee lähinnä kaikkea, mitä internetissä tapahtuu matkailuun liittyen, ja se on sellainen aika hyvä määritelmä, mutta nyt yhä enemmän niin kuin myös teknologiat tulee siihen kaikkeen arkeen ja tähän fyysiseen, mitä meillä on olemassa, eli kaikki niin kuin sensorit ja älypuhelimet ja kaikki muut laitteet niin muuttaa sitä, että miten me matkustetaan ja miten me etsitään tietoa ja mitä me tehdään matkan jälkeen. Ja kaikki tämä on siinä minun tutkimuksessa aika keskiössä, että ymmärretään sitä, että millä tavalla me etsitään ja käytetään digitaalista tietoa ja mikä on sen yritysten ja matkakohteiden rooli siinä asiakkaiden matkaprosessissa ja kaikki se, että mitä siihen kannattavaan liiketoimintaan sitten matkailualalla liittyy, että millä tavalla nämä teknologiat mahdollistaa yrityksille sen, että ne pystyvät luomaan sellaisia asiakaskokemuksia ja elämyksiä, joita sitten asiakkaat arvostavat sen verran, että niistä voi liiketoimintaa tehdä. Tosiaan matkailu on kriisissä juuri nyt tuon koronan alkamisen jälkeen, mutta ei ehkä ihan ensimmäistä kertaa kriisissä. Onko meillä ollut sellaisia, jos ei muuta, niin hiljaisia signaaleja siitä, että matkailu ainakin muuttuu? Puhutaan siitä, että lentomatkustaminen vähenee. Kuka enää kehtaa kertoa lentävänsä Kanarialle? Lentämisestä on tullut vähän semmoinen yleinen pahe. No toi on ehkä se länsimainen perspektiivi tähän asiaan, että paljon meillä käytiin rummuttamaan, mutta jos katsotaan niitä numeroita, niin ennen koronaa, niin nehän ennusti kasvua aina vuoteen 2050 asti, ja se kasvu tulee nimenomaan sieltä Kaakkois-Aasiasta, ja ne kasvuluvut ja ennusteet oli aivan mittavat, että sitä mukaan kun ihmisten elintaso nousee, ihmisten määrä nousee, niin matkailukin kasvaa, ja me ei olla niin kuin edes alettu puhumaan siitä, että mitä tapahtuu, kun Afrikassa elintaso käy nousemaan, että millä tavalla matkailu sieltä sitten räjähtää. Ja niin kuin nämä on niitä isoja megatrendejä, joista me ollaan kiinnostuneet, että ehkä länsimaissa tämä lentohäpeä ja ympäristöystävällisyys, niin ne on sellaisia pieniä hiljaisia signaaleita, joille ei niin kuin sen globaaliin matkailu kuvaan niin kuin juuri minkäänlaista merkitystä. Eli toimittajakin täällä kuplassa elelee, kun ajattelee, että kaikki meistä ajattelevat, että kehtaanko lentää vai en. No entäs massaturismi, ollaanko sitä laittamassa pannaan, jos ei muuta, niin täällä länsimaissa? No siis mitä tämä koronakriisi on tehnyt, on se, että meillä oli niin kuin ennen koronakriisi yksi matkailu isoimmista ongelmista, mihin esimerkiksi me tutkijat paljon kiinnitettiin huomiota, oli tämä overtourism, eli niin kuin liikamatkailu ja liikamatkustaminen ja se, miten niin kuin matkailukohteet kävivät pieniksi niille matkailijamäärille, mitä siellä kävi, ja siitä oli sitten tosi paljon negatiivisia vaikutuksia paikalliselle yhteisölle. Ja se, että nyt me niin kuin ollaan saatu hengähdystauko ja pystytään miettimään sitä matkailun niin kuin johtamista ja markkinointia uudelleen ja pystytään tekemään niitä valintoja, että jos se nyt niin kuin palaa siihen, mitä se oli, niin sitten se on tietoinen valinta. Et nyt on mahdollista asialle tehdä jotain
kysymys on siitä, että halutaanko me tehdä ja niin kuin mitkä on niitä tekijöitä, jotka oikeasti määrää ja vaikuttaa näihin kaikkiin valintoihin, mitä yhteisöt, matkakohteet, kaupungit ja muut tekee. Ja tietysti täytyy nyt matkailu nähdään siinä massiivisena globaalina elinkeinotoimintana, mitä se on aina ollut. Ja jos katsotaan matkailun lukuja ennen koronaa, niin jopa joka kymmenes maailman työpaikoista oli matkailualalla, joko suoraan tai liitännällisesti 10% maailman bruttokansantuotteesta tuli matkailualalta. Ja se on aivan valtava bisnes, jossa raha tietysti puhuu. Ja jos katsotaan, miten raha käyttäytyy, niin se haluaa saada tuottoja niille investoinneille, joita nyt on tehty. Ja tämän takia näen, että se matkailu pyrkii sieltä hyvin nopeasti tulemaan takaisin heti, kun se vain on mahdollista. No entä massaturismi meillä Suomessa? Olemme juuri kuulleet juttuja, että nuo luonnonpuistot ovat aivan tupaten täynnä ja Kuusamossa karhunkierroksella jonotetaan pitkiäkin aikoja, että päästään riippusiltojen yli. Miltä tällainen kehitys näyttää matkailututkijan näkökulmasta? Tämä on just sitä, mihin me ollaan menossa. Että kun matkailu kasvaa ihan globaalisti, niin ei ne niin kuin paikat kasvaa yhtään. Että kaikkein, ja matkailu on vielä siitä mielenkiintoinen ala, että meillä on paljon ihmisiä, jotka haluaa nähdä ne kaikkein suosituimmat jutut. Että sehän on niin kuin yksi, mikä on leimannut matkailu aina. Että se on sellaista niin kuin, laumakäyttäytymistä. Että kun me nähdään jonkun olevan suosittu, niin sitten se vetää ihmisiä puolensa ihan poikkeuksetta. Tietysti meillä on pieniä matkailijaryhmiä, jotka on kiinnostuneita siitä, mitä kukaan muu ei tee, mutta ne on aina hauskasti niitä, jotka niinku sitten aloittaa jonkin uuden ja sitten kaikki menee sinne. Tämä sama kuvio, niin se on toistunut vuosikymmenet eikä siihen näy mitään niinku katkaisua tai lopetusta, että kyllä se sama periaate siellä edelleen pätee ja varmaan sosiaalisen median aikakaudella se on vaan niinku kiihtynyt ja on entistä nopeampaa. Tosiaan kotimaan matkailu nyt on voimissaan, näin kai voi koronan aikana sanoa, vaikka matkailu muuten on nyyskähtänyt, niin on tullut myös tämmöisiä uusia ilmiöitä, että kun me lähdettiin ennen pakettimatkalle vaikkapa Kanarialle, niin nyt sen saman voi tehdä Suomen Lappiin. Eli suuret matkatoimistot ovat lähteneet paketoimaan ja räätälöimään tämmöisiä valmismatkoja myös Suomeen. Minkälainen ilmiö tämä on? No näitähän tehtiin jo 70-luvulla, että harvoin matkailussa mitään uutta oikeasti keksitään, että ne on vaan ne trendit, mitkä sitten vaihtelee ja muuttuu aikojen saatossa, mutta ei tämäkään millään tavalla niin kuin uusi juttu ole. Se on tietysti, niin kuin, että yrityksethän lähtee ajamaan niitä asioita, missä on niin kuin paras business tehtävänä. Ja matkailubisneksenä, niin sehän on ollut aina massabisnestä, että me puhutaan hyvin paljon numeroista, että se kannattavuus tulee sieltä, kun liiketoimintaa tehdään mahdollisimman isolla massalla, että liikutellaan täysiä lentokoneita ja liikutellaan täysiä laivoja ja ja laitetaan hotellit niin kuin viimeistä huonetta myöten täyteen ja sieltä tulee ne voitot ja liiketoiminnallinen järki matkailuun ja ehkä me nytten nähdään jo joitain hiljaisia signaaleja siitä, että esimerkiksi Pohjois-Karjalassa niin on hyvin aktiivisesti käyty puhumaan siitä, että minkälaista se matkailuliiketoiminta olisi silloin, kun se keskittyy laatuun eikä määrään. Että mikä on se iso muutos, mikä meidän pitää tehdä. Ja se niin kuin muuttaa sitä koko niin kuin matkailuekosysteemiä ihan sieltä varauskanavista, investoinneista, asiakaskäyttäytymistä, markkinoista, aivan kaikesta niin kuin koko homma pitää pistää uusiksi. Ja sitten taas toisaalta korkeat hinnat, jotka sinne niin kuin laadun vastineeksi melkein pakosta tarvitaan, koska todella halvat, hienot asiat on kuitenkaan niin kuin ilmaisia toteuttaa. Niin se taas etenkin niin kuin Suomessa tuntuu resonoiva, että se ei ole sellaista, mitä monet niin kuin massat haluaa, ja ei tietenkään, ja ei pidäkään olla. Se ehkä siinä on koko ilmiö ideakin, että arvostettaisiin enemmän niitä matkailuelämyksiä, jotka ovat korkealaatuisia, ja niihin panostettaisiin enemmän aikaa ja rahaa sen sijaan, että tehtäisiin paljon niin kuin huonompilaatuisia matkoja ja tehtäisiin paljon. Et sen sijaan, että joka vuosi tehdään yksi matka, niin voidaankin miettiä, että kerran 5 vuodessa tehdään matka. Ja tämähän logiikka sitten muuttaa sitä matkailua todella, todella, todella paljon. Yksi trendi, jota nyt mielenkiinnolla seuraillaan. Kotimaan matkailun varaankaan Suomessa ei varmaan pelkästään voi jäädä.
kaivataan etenkin Lappiin niitä ulkomaalaisiakin matkailijoita. On puhuttu tämmöisestä matkailukuplasta yhtenä ratkaisuna siihen, että miten näin korona-aikanakin sieltä muualtakin maailmasta meille turisteja voisi tulla. Mitä Juho Pesonen ajattelet tästä? No ensinnäkin, jos katsotaan sitä kotimaista matkailua, niin suomalaisethan on aina käyttänyt enemmän rahaa matkailuun kuin mitä ulkomaalaiset ovat tuoneet rahaa Suomeen. Eli meillä on matkailutase ollut jo pitkän aikaa, useita vuosia negatiivinen, eli meille matkailu ulkomaista tuoma raha ei ole yhtä isoa kuin mitä suomalaiset käyttää ulkomaille. Et sillä tavalla, jos me niin kuin lopetettaisiin rajaliikenne täysin ja kaikki ne suomalaisten käyttämät rahat, mitä suomalaiset käyttää ulkomaan matkailuun, käyttäisiin kotimaahan, niin meillä kotimaassa olisi paljon isompi matkailuala kuin mitä se tällä hetkellä on. Mutta toisaalta taas niin se ulkomaan matkailu ja kotimaan matkailu, niin ne on täysin, niin kuin, ne ei ole toistensa korvaavia asioita, vaan ne on ne niin kuin eri tarpeita ja eri motivaatioita vastaan. Ja sillä tavalla tämä korona nyt on hyvin mielenkiintoisesti tähän vaikuttanut, että suomalaiset mieluummin ehkä säästää tai käyttää sitten johonkin muuhun ne ulkomaan matkalle varatut rahat kuin kotimaan matkailuun. Ja sillä tavalla me tarvitaan edelleen niitä ulkomaan matkailuja. Ja tietysti se, mikä ulkomaan matkailussa on tärkeää, on vientitulot. Että millä valtio pyörii, jos sinne ei tule rahaa ulkopuolelta. Että kuitenkin meillä on paljon vuotoja taloustieteessä ja suomalaiset ostaa ulkomaalta tavaroita. Ja jos me ei saada niinku tuloja ulkomaalta, niin sitten kaikki tietää, miten kansantaloudelle käy. Ja tämä on matkailussa todella tärkeitä ja miten matkailu on ollut voimakkaasti kasvuhakuinen vientiteollisuus nämä kuluneet vuodet, että miten loistava homma on tehty Lapissa ja Helsingissä sen kansainvälisen matkailun niin kuin profiilin nostamiseksi ja laadun parantamiseksi ja näin eteenpäin, että niin kuin, sinne on tehty tosi hyviä juttuja ja tietysti Itä-Suomessa ja rannikollakin joitain hienoja juttuja, mutta niihin on investoitu paljon ja niihin on tehty kovaa työtä ja ne on niin kuin, olivat alkamassa nyt niin kuin toimia sillä tavalla, kun odotettiin, kun tämä koronavirus iski ja niin kuin nähtiin, että taivas oli rajana ennen tätä, että mitä kaikkea pystytään sen ulkomaan matkailu suhteen tuottamaan ja sillä tavalla, että meidän täytyy mun mielestä löytää joku tapa säilyttää nämä jutut tämän ajan, koska ne kaikki, niin kuin, matkailu on tosi monimutkainen ala, että siellä on kaikki niin kuin, matkanjärjestäjäsuhteet ja asiakassuhteet ja verkostot ja investoinnit ja kaikki nämä näin, niin et jos ne nyt niin kuin, ajetaan alas, niin voi kestää niin kuin, oikeasti vuosia ja jopa vuosikymmeniä, että ne saadaan niin kuin, samalle mallille. Ja se, että miten me pystytään nyt matkailutoimialana niin kuin, pääsemään yli tästä, että eihän tämä korona tule niin kuin, vuosikymmeniä kestämään, että pakkohan se jossain jollain tavalla on niinku tilanne taas normalisoitua ja palataan siihen entiseen, tietysti mitä muutoksia silloin on, niin kuitenkin, että niinku kaikki näkee, että matkailu tulee jossain vaiheessa ponnahtamaan todella nopeasti takaisin. Ja kysymys on siitä, että ollaanko me valmiita silloin vastaanottamaan ne vieraat, kun ne pystyvät matkustamaan. Ja siihen meidän pitää löytää keinoja ylläpitää sitä matkailuelinkeinoa Suomessa sen aikaa, kunnes se takaisin ponnahdus tapahtuu. Ja nämä matkailukuplat esimerkiksi on pitkän johdannon jälkeen niin yksi keino niin tietysti mahdollistaa tämä. Maailmalla on nyt hyviä esimerkkejä siitä, että ne toimii silloin, kun tartuntoja ei ole. Et esimerkiksi Kiina, niin se on koko maa on yksi iso niin kuin sisäinen matkailukupla, että Kiinassa valtava iso maa, paljon kaupunkeja, paljon ihmisiä, paljon matkakohteita ja ihan samalla tavalla Kiinassakin voitaisiin sulkea jotain ja niin kuin silloin, kun tauti aina ryöpsätti käynti, niin laitettiin kaupunkeja kiinni ja näin eteenpäin pystyttiin eristämään se. Sillä tavalla on luotu niin kuin paljon matkustusmahdollisuuksia. Et se idea on siinä, että matkailu ei pahentaisi sitä tartuntatilannetta siellä lähtömaassa eikä kohdemaassa. Ja mitä toimenpiteitä me vaaditaan, että näin kävisi. Ja silloin kun ne suurin piirtein on samankaltaisia tartuntaluvuiltaan ne maat, niin todennäköisesti mitä matkailu tekee, niin ei paljon mitään. Tietysti siellä on paljon riskejä esimerkiksi taudin leviäminen lentokoneissa ja julkisissa kulkuvälineissä ja hotelleissa ja näin eteenpäin. Että aina kun me pakataan ihmisiä yhteen, niin tulee tämän taudin kanssa
taudin kanssa riskejä, mutta esimerkiksi Suomihan olisi niin kuin matkailullisesti aivan mahtava maa, koska meillä on niin kamalan paljon tilaa. Et meillä olisi mahdollista niin kuin pitää ihmisiä erillään toisista varmaan paremmin kuin missään muualla maailmassa. Et sen takia niin kuin voitais paremminkin miettiä, että miten me pystyttäisiin hyödyntämään näitä mahdollisuuksia, kuin että niin kuin täysin käännetään vain selkä koko asialle. No entä jos matkaillaan ilman, että kirjaimellisesti matkaillaan, eli matkustetaan, puhutaan virtuaalimatkailusta, kuinka pitkällä siinä jo ollaan? Nopeasti kehittyvä ala. Et se siitä tekee tästä virtuaalimatkailusta mielenkiintoisen, että se teknologia kehittyy niin nopeasti, palvelut kehittyy niin nopeasti ja myös ihmisten kuluttajan käyttäytyminen muuttuu niin nopeasti. Että nämä virtuaaliset työkalut ja teknologiat niin on tullut niin kuin tehnyt lähtemättömän vaikutuksen meidän matkustuskäyttäytymiseen siihen, miten me etsitään tietoa ja miten me valitaan, missä hotellissa yövytään, miten me valitaan, minne matkakohteeseen me mennään, mitä me tehdään siellä, kun me päästään matkalle. Ja niin kuin aivan kaikkeen vaikuttaa se, että me saadaan ennennäkemättömän luotettavaa tietoa näistä kaikista vaihtoehdosta, mitä meillä on käytettävissä. Ja niin kuin se on pääsääntö ollut, pääkäyttötarkoitus tällaiselle virtuaaliteknologialle matkailussa nyt, että me pystytään tarjoamaan se realistinen kuva siitä, että mitä on odotettavissa. Mutta tietysti se seuraava askel on se, että miten me käydään rahastamaan sillä virtuaaliteknologialla. Et nythän se logiikka, minkä takia investointi virtuaaliteknologiaan kannattaa, on sen takia, että sillä pystytään voittamaan niitä asiakkaita tulemaan meidän luona, käymään meidän hotellissa, meidän matkakohteessa. Mutta nyt kun ihmiset ei pysty matkustamaan, niin mikä on se seuraava askel? Ja Suomessa esimerkiksi on hienoja esimerkkejä siitä, että japanilaiset matkailijat tulee virtuaalisesti tänne Suomeen osallistumaan näihin elämyksiin ja ovat siellä omalla kotisohvilla tietokoneella tai ehkä joskus jossain vaiheessa tulevaisuudessa virtuaalilaseilla ja pääsevät niin kuin ihastelemaan näitä suomalaisia maisemia ja nauttimaan myös siitä virtuaalisen ympäristöön suunnitellusta elämyksestä. Eli se, että me ollaan virtuaalisesti paikan päällä, vaatii siltä palveluntarjoilta täysin erilaisen niin kuin tuotepaketin kuin se, että ollaan fyysisesti läsnä siellä matkakohteessa. Ja tämä on sitten niin kuin mietitään myös niitä pitemmän aikavälin vaikutuksia, että kun me näin totuutaan, niin kuin, että virtuaalimatkailu on nyt yksi matkustamisen muoto, että miten sitten tulevaisuudessa koronan jälkeen ja paljon puhutaan just siitä, että pystyykö tämä korvaamaan matkailua ja niin kuin nyt näyttäisi siltä, että mitä ensimmäisiä tutkimustuloksia nyt alkaa tulemaan tämän suhteen, niin jonkinlaista korvaavuusefektiä sieltä löydetään, mutta ehkä enemmänkin se tulee olemaan niin kuin vielä uusi tuote- ja palveluryhmä sen normaalin matkailun lisäksi. Et tuskinpa ihmiset niin kuin tulee isommassa mittakaavassa, ellei pakkoa ole, niin korvaamaan sitä vuosittaista lomaa matkansa, että lähdetään perheen kanssa virtuaalitodellisuuteen, mutta sen sijaan me pystytään niin kuin sen lisäksi vielä nauttimaan näistä virtuaalielämyksistä, mutta kyllä ne matkailukasvuluvut siellä taustalla ne jatkuvasti kummittelee ja ovat vahvasti läsnä.